Minä olen Aki ja tässä videossa käydään läpi henkilöauton jarrujärjestelmän ilmaaminen eli siihen liittyvät toimenpiteet, työkalut ja tarvikkeet. Ja eiköhän aleta heti hommiin ja katsotaan miten työ etenee. Ja jarrujärjestelmä olisi syytä ilmata mikäli poljin tuntuma on huono, esimerkiksi kun poljinta painetaan ja se alkaa itsestään painoa alaspäin tai tuntuu liian pehmeältä. Tai jos vaihdamme jarrujärjestelmän osia tai avumme liitoksia, esimerkiksi jarruputkistoissa, letkustoissa, jarrusatulassa tai jarrukylintereissä. Ja lisäksi ilmaamalla voidaan myös vaihtaa ja uudistaa jarrunestettä. Eli ilmauksella pumpataan vanhaa nestettä pois ja saadaan uutta tilaa. Ja huomioithan, että moniin uudempiin autoihin, varsinkin 2000-luvun jälkeen valmistettuihin, tämä ilmaamistoimenpide on tarkoitus tehdä valmistajakohtaisin ja merkkikohtaisin työkaluin ja menetelmin. Eli esittämäni perinteinen ilmaustapa ei siis sovi kaikille autoille. Jos suoritat itse jarrujärjestelmän korjauksia, eli avaat liitoksia tai vaihdat osia, niin sinun tulisi estää koko jarrujärjestelmää tyhjenemästä. Ja tämä voidaan tehdä vaikkapa puristamalla lähin kuminen jarruletku luttuun työn ajaksi tämän kaltaisilla pitkeillä. Tai yksinkertaisella kikkana toimii vääntövarsi, vipu tai puukalikka, jolla pönkää jarrupoljinta syvempään asentoon. Eli valitsemasi pitkä esine otetaan ja sillä painetaan jarrupoljinta normaalista syvempään asentoon ja pönkätään esimerkiksi penkkiä vasten. Tällöin järjestelmä ei pääse tyhjenemään työsi aikana. Ja ilmaustyöhön tarvitset yleensä tunkkaus- ja tuentavälineet, renkaan irroitukseen tarvittavat välineet, uutta jarrunestettä, ilmausruuviin sopivan työkalun, vaikka lenkkiavaimen, ja sitten valintasi mukaan joko toisen työparin ilmaamisen ajaksi tai sitten autotarvikeliikkeistä tai isoista tavarataloista saa tällaisen yhden miehen ilmauskaan. Ja eiköhän ruveta hommiin. Aivan ensimmäiseksi kannattaa avata auton konepelti, etsiä konetilasta jarruneste säiliö ja puhdistaa säiliön kurkki sekä sen ympäröivät alueet. Ja tämän jälkeen tarkastetaan, että nestesäiliössä varmasti on nestettä. Ja nyt se on myös hyvä täyttää maksimirajalle, koska työn edetessä ilmatessa jarruneste vajenee ja sitä joudutaan myös työn aikana lisäämään. Kun siirrytään lähemmäs tätä varsinaista ilmaustyötä, niin ilmattavan jarrun nurkkaus tunkataan ylös, tuetaan ja sen jälkeen poistetaan sen nurkan rengas. Ja jos omistat tässä vaiheessa monitoimiöljyä, vaikkapa tällaista, niin se tulee tarpeeseen. Koska seuraavaksi me siirrytään tähän ilmanruuviin ja se öljytään tai rasvataan, jotta se sitten aukeaa rikkoutumatta tässä meidän työvaiheessa. No niin, nyt katsomme autoa keskeltä päin, ikään kuin jarrun puolelta tai takapäin. Ja täällä on nämä meidän jarruosat. Täältä meille tulee jarrunestettä pyöräjarruille, joka on täällä sitten jarrurummun sisällä.
Ja siinä putken yläpuolella on sitten meidän jarrunippa. Ja nipan päällä on tuonne kuminen korkki yleensä. Se saadaan ihan vetämällä pois. Noin. Se on tämmönen pieni hattu, joka estää pölyn menemistä tuohon nippaan. Ja sitten jos on sitä monitoimiainetta, niin tässä heti alkuvaiheessa kannattaa ruiskauttaa sitä tuohon ilmausruuvin tai pultin juureen, jotta se sitten aukeaa helposti. Ja seuraavaksi etsitään sopiva avain tämän aukaisemiseksi. Ja nämä ilmausruuvit ovat yleensä 6-12 milliin avainkooltaan olevia. Ja ensimmäiseen avauskertaan kannattaa käyttää hylsyavainta, koska se siinä on pienempi riski rikkoa tuota ilmausruuvia, mitä sitten perinteisellä lenkkiavaimella. Tässä välissä videota olen vaihtanut vasemmalle taakse jarruihin jarruletku. Tässä on siis vanha jarruletku. Ja tämän työn aikana minulla on ollut jarrupoljin pöngättynä, jotta jarruneste ei pääse vähenemään vaihtotyön aikana. Jarrun pönkkäys voidaan nyt siis poistaa ja siirtyä ilmausvaiheeseen. Koska vaihdoin vasemman takajarrun jarruletkun, niin minun täytyy ilmata vain tämä vasen takajarru. Jos taas ilmaisimme koko auton järjestelmän, niin silloin lähdettäisiin etenemään yleensä oikealta takanurkasta. Sen jälkeen ilmattaisiin vasen takanurkka, sitten oikealle eteen ja viimeisenä vasen etunurkka. Eli yleensä edetään jarrupolkimeen nähden kauimmaisesta aina yksi kerrallaan lähemmäs. No niin, nyt kuvakulma on vaihdettu taas auto keskeltä päin katsoen tätä takajarrua. Ja ennen ilmaamishommaa meidän on saatava tämä ilmausruuvi auki. Ja se kannattaa tehdä ensimmäisenä tällaisella hylsyavaimella, jotta tuo ilmausruuvin kanta ei mene heti pilalle, koska ne on usein aika ruostunut. Eli ensin etsitään tuohon ilmausruuvin kantaan sopiva hylsyavain. Pistetään hylsy paikoilleen, räikkä paikoilleen ja avataan ilmausruuvi. Sen jälkeen kiristetään se kevyesti ja nyt on todettu, että tuo ilmausruuvi saadaan helposti auki ja se pystytään ilmaamisen aikana aukomaan ja laittamaan kiinni halutulla tavalla. Ja ilmausvaiheessa lisäksi olisi hyvä olla seuraavia työkaluja. Letkua, joka sisämitaltaan sopii tuonne ilmausruuvin päähän. Ja tyhjä astia, johon jäte jarrunestettä voidaan johtaa. Ja mieluiten käytän tämmöistä tyhjää jarrunestepurkkia, joka on helppo merkata vaikka tussilla sitten jäte nesteeksi ja se yleensä voidaan ilmaiseksi palauttaa sitten lähimmälle jätteenkeräysasemalle. Ja lisäksi tarvitaan lenkkimallinen avain, joka sopii tuonne ilmausruuviin. No niin, nyt valmistellaan nämä letkut ja avaimet ja pullot ilmaamisprosessia varten. Ja ensimmäisenä otetaan lenkkiavain ja asetetaan se tuonne ilmausruuviin valmiiksi. Semmoisen asentoon, että sitä on helppo kääntää vähän reilu neljäsosa kierrosta auki ja kiinni päin. Sitten otetaan tätä letkua ja laitetaan letkun pää siihen ilmausruuvin päähän kiinni. Noin. Sitten otan pullon ja letkun toinen pää
asetetaan tänne meidän jätenestepulloon. Nyt olemme valmiit ilmaamista varten. Ja seuraavaksi Suikka Päinen avustajani aloittaa tuolla hytin puolella pumppausoperaation, joka täytyy tehdä ennen tätä ilmausruuvin avaamista. Moi! Minä olen Suikka Päinen jarrun ilmausavustaja. Minä toimin täällä auton etuosassa. Hoidan jarrupuolelle pumppaamisen, kun taas asentaja tuolla pyörän puolella hoitaa jarrun ilmausruuvin avaamisen tarvittaessa. Ja minun ensimmäinen tehtäväni on tarkistaa jarrun säiliö ja onko siellä nestettä. Se oli ok. Seuraavaksi siirrytään pumppausvaiheeseen. Minä aloitan jarrupolkujen pumppaamisen. Painan noin 2 tai 3 kertaa terävämmin. Ja tämän jälkeen siirryn painamaan jatkuvasti poljinta alaspäin. Nyt voin antaa asentajalle merkin avata ilmausruuvia. Saa avata. Nyt suikkapäinen avustajani painaa jatkuvasti jarrupoljinta ja antoi siitä minulle merkin. Seuraavaksi minä avaan ilmausruuvia 2 sekunnin ajaksi, jolloin jätennestettä poistuu ja samalla mahdollisesti järjestelmään kertynyttä ilmaa tulee mukaan. Eli avaan nyt 8 sekunniksi ilmausruuvin. 1, 2. Ja laitan ruuvin kiinni. Ilmausruuvia ei kannata pitää sen pidempään auki, koska siitä ei yleensä ole sen enempää hyötyä. Nyt annan merkin avustajalleni, jolloin voidaan suorittaa sitten taas uusi pumppaussykli. Kiinni on. No niin, silloin kun asentaja avaa ilmausruuvia, niin pumppaaja tuntee, kuinka poljen painuu pikkuhiljaa lattiaa kohti. Se on ihan normaalia ja kuuluu tähän ilmausprosessiin. Ja nyt kun ilmausruuvi on kiinni ja olen saanut siitä merkin, voin nostaa jalkani jarrupolkille. Nyt palattiin taas lähtötilanteeseen ja seuraavana on taas pumpata uudemman kerran pari kertaa kovemmasti jarrua ja sitten painetaan poljinta pohjaan päin ja annetaan taas merkki asentajalle, jotta hän voi avata ilmanruuvin. Saa avata. Ja minä sain taas merkin, että poljinta painetaan jatkuvasti pohjaan. Ja voin taas avata ilmanruuvin noin 2 sekunniksi. Eli auki, kiinni. Sitten annan taas merkin, että nyt ilmanruuvi on kiinni ja pumppausvaihe voidaan suorittaa uudelleen. Kiinni on. Ja taas sain merkin, että jarrupoljin voidaan vapauttaa alkuperäiseen asentoonsa. Ja tästä sitten jatkettaisiin seuraavaan pumppaus- ja ilmaussykliin. Ja yleensä, jos ilmataan yhtä pyöräjarrua, niin sellainen 3-5 sykliä riittää yhden pyöräjarrun ilmaamiseen. Ja sen jälkeen poljin tuntuma pitäisi olla hyvä. Eli kun poljinta painetaan, niin se ei ala vajoamaan itsestään, vaan pysyy paikallaan, eikä tunnu mitenkään erityisen pehmeältä. Ja myös jarruneste määrää tulisi tarkkailla 3 syklin välein, jotta nestesäiliö ei pääse menemään tyhjäksi asti. Sillä jos tuo nestesäiliö pääsee menemään tyhjäksi näiden syklien aikana, niin silloin jokainen pyöräjarru on ilmattava uusiksi ja aloitettava ikään kuin homma alusta. Ja sitten kun poljin tuntuma on saatu hyväksi, tällä tavalla ilmaamalla, niin kaikki työkalut ja tarvikkeet voidaan kerätä pois paikalta. Ja mahdollisesti osiin roiskunut jarruneste kannattaa puhdistaa erityisen huolellisesti, sillä tämä on ruostuttavaa ainetta. Ja muistahan laittaa ilmausruuvi päähän vielä tuo suojakorkki, jottei sinne mene likaa ajon aikana.
Nyt voidaan rengas kiinnittää paikoilleen ja auto laskea takaisin maan tasolle. Ja työn lopuksi kiristä irrottamasi renkaa oikeaan momenttiin ja varmistu vielä sen jälkeen, että jarruneste-säiliössä on tarpeeksi nestettä. Ja autollesi sopivan jarruneisten laadun löydät usein joko jarruneste-säiliön korkista tai auton omistajan käsikirjasta. Ja toivottavasti tästä videosta oli sinulle hyötyä. Pidetään jarrut kunnossa ja turvallista matkaa!